niin, Minna Explores syöte ja tällä kertaa Pärjän joki avautuu, upeat maisemat meillä täällä ja kanootti. Kanootilla olisi tarkoitus lähteä melomaan ja mulla on aika vähän kokemusta, ehkä yksi, maks kaksi kertaa. Eli tosi aloittelija tässäkin lajissa. Ja mulla on pro mukana, eli mä tän Jonna syötte eräpalveluista, niin mä oon varmaan niin kuin hyvissä käsissä. Moi! Mitä me tehdään? Mennään uimaan. No jos nyt kuitenkin melottais. Tämmönen niinkö nyrkki tuohon ja peukku alapuolella. Kyllä. Ja käy kun laitat tänne ylös, niin se ote on suurin piirtein kun pattaan päälle 90 astetta on kyynärvarsi. Ne vetteen kokonaisuudessa asetetaan tuolta eestä ja vedetään tuohon lonkon kohdalle. Eli ei eikä loppua. Käsillä. Joo. Käytetään roppaa, koko. Niin ei väsy. Elikkä koko kierto tulee tuolta ylhäältä. Jos menet keskelle, joo. Niin joskus se voi jopa näin mennä, että sä pysyt koko ajan niinkö keski, vähän catwalkia täällä kanootissa. Ja varovasti sitten tuonne keulaan istumaan. Kyllä. Ja missään vaiheessa kanootissa ollessa, niin jos tulee semmoinen tilanne, että apua hätää, niin ei molempia käsiä samalle puolelle. Joo. Se on varma kippi. Joo. Yleensä. Joo. Niin. Eli pyritään pitämään se oma tasapaino aina siinä keskellä. Joo. Ei nosta seisomaan. Ei no. Tämä on nimittäin aivan ihana joki käydä perhokalalla. Oho! Miten olisi? No, Jannen kanssa perhokalalla. Minähän tietenkin otan aina haasteen vastaan, kun minä olen semmonen tyyppi. Mutta nyt se kysyy vähän ehkä tuon Janne hermoja, että miten me selvitään siitä. Toki myös minun hermoja, kun mulla on vähän se tommonen aina tuo kiire ja häslä on semmonen minun tavaramerkki. Niin mutta ei se mitään, minä aina otan haasteen vastaan.